keskiviikko aamu. Joo, käy vähän vaihtui tämä keli taas. 5 senttiä on tullut märkää lunta. Aste on pakkasta. Ja joo, iltapäivällä pitäisi tulla vettä. Perjantaille oli luvannut 16 milliä vesiä. Elämme jännittäviä aikoja, ystävät hyvät. No joo, siinäpä tuli tuota taiteltua rinteestä tukkikuormakyytti. Täällä oli toinenkin autometässä, niin ei ollut tuossa tasamaalla ootkin paikkaa, missä lastata. No hyvin se pysyy, kun kävi vähän tuota paarumin alle lyömässä sulaa maapalloa, niin muutaman laviollisen nakkasi siihen. Irkastumaan tuo alaka sitten vettä sattaa iltapäivällä. Eihän tuu ruskea rajeen tuo jääpi taakse, kun sillä sulaa tuota soraputtia tuolla alla. Tai eli jäi niinkö semmonen mäski tuohon pintaan. Ja en tuo pahalta vaikuta vielä ainakaan. Ei se paljon tarvi, kun se tarkoo asteen mennä lämpimään puolelle, niin sehän pari astetta lämpimälle, niin sehän on tunnin sisällä jo niin rapaa lenttä. Mulla on pyyhkijät päällä, kun täällä alkaa tuossa vauhtia kokkoilemaan. Sulalla maalla se ei niinkään ollut nousu, mutta nytkö se on vähän lumihärmä tuossa pinnassa, niin sehän saattaa olla, että huonolla tuurilla hilipasee tyhjiä. Laitetaan mun siitä off-roadille jo vaihelaatikko valmiiksi. Ei siitä jää ainakaan kiinni. Pikkusen sillä niinkö ylikovaa ajaa tässä, että se huiskaa tuo kärry vähän sen, niin se hyvin särkee tuota pintaa, niinkö tuossa tuo eilen ajava auto on mennyt. Nousu. Siinä on ensin semmonen jyrkkä pätkä ja sitten se sillä loivasti nousee esiin. Mä tiedän, on vauhti. Mä luulen, että meillä on samanpainoiset kuormat on sanoo sillä toisella autolla se kuski. Ei tämä niin paha ollutkaan. Minä luulin, että se polkeutui, mutta tämä ihan valakoheksi. Anna vielä tönkkiin lukkoon kaiken varalta päin. Siitä 6:lle. Kyllä piti aamulla pitkään istua kahvipöydässä kotona. Kahto ikkunasta ulos, että onko minä vielä nukkumassa vai mikä tämä on tämä tilanne. Henkilöauto oli kuin lumipallo vihaa. Ei oikein tuommoinen 235 suoralla kuviolla oleva hankkoakin pitää. Mikä? Niin 235 alle kesärattaa. Etäisyysanturi tukittu. Niin
Mulla on 18 kilometriä hallille matka. 8 minuuttia meni pitempään kuin normaalisti. Ei se ihan 50 vauhdista, niin sen voi sanoa, että se karkasi käsistä. Ei ollut Vatasen vauhtia omat käyt, vaan oli omaa vauhtia omat käyt. Ei tämä ole paha, että tätä pystyy tämän päivän. Tää ajaa mä pari kurmaa kuitenkin, ei välttämättä koko päivät, jos se menee tuota kovin lämpimälle. Joo, huomentapa päivä. Juontolaanit tämmössä. Joo, siinä oli minä tämmönen aamulla alan tuohon vaihtamaan. Tai tekee tätä minä, että kuvaan nyt aamulla tuon. Vähän viljimmiä, että olisi kartanin vaihtanut tähän autoon, vaan oli tuota johtaja illalla sen vaihtanut omikseen, niin tuota. Ei tullut nyt semmoista remonttivideoa. Joo, se on pitemmän aikaa täristänyt tuo pitkä kartaa, niin minä kävin eilen Kemiissä mutkan, niin tuota Kemiiveen kuorma ja hakki sitä tuosta Torniosta sitten. Osarattaalta kartaa, niin sieltä kautta otettiin se ja menetin missä se oli, jossa se oli lyhennetty oikean mittaiseksi. Hyi kauheeta, minkälaisia puita. Takas sillä on haara. Tuo se on kyllä käsittämätön, että se sattuu aina tuonne leukojen välissä. No helvetti, pysykää nyt jotenkin. Joo, sehän käytti tuota eilen lumeen maassa. Pikku intro jo siinä kuvailin, vaan oli niin masentava keli, niin ei ollut minkäänlaista fiilistä kuvata. Kyllä sitä on melko siipimaassa, kun muutaman viikon sanot tuossa sulalla kelillä ajoi. Pakkaskelillä liikkunut tuolla mehtäteillä ja sitten yhtäkkiä tuommoinen. Mitä loska leivejä ne on aina tuolta kun iltalehistä ja tuolta lukkeen. Valtasi koko maailman, niin kyllä oli kynsille lyöpi melko voimakkaasti. Siinä oli tuossa Pajalan tiellä, niin kotoa kun lähin, niin paljonko oli ollut sitä loskaa. Tuossa tuo tipuu nyt, saatana, elää tipuu. Tuossa ei tuossa Pirkkavolkkarissa hirveä maavaraa ole, vaan koko matka se kahlasi sohjo kuului rappaavan pohjaan. Ja siinä aikaisemmin edellisenä talvena mulla meni pohjamuovi. Palasiksi sieltä vänkärin eturattaan. Heti takkaa siitä meni se etukulma tuossa kotipihalla, niin ajoin jääpattiin siihen. Lähti palanen pois, niin sitähän nyt siitä saumasta sitten meni mitä oli tuo numero appi oikein värkkää tuossa. Siitä se sitten sohjo työntyi tuonne pohjamuovi sisään.
tää repii sen irti sieltä keskeltä. Nää on semmosia muovimuttereita, minkä alla ne on kiinni, kun pohjamuovi tuossa. Niin, niin. Piti sinne laittaa tuota leveät tuommoiset 6 millin rikat alle. Väliin, niin on onnistu laittaa kiinni vielä. Vai ei, sehän samalla lailla se irtoaa, kun taas jos sattuu loska tulemaan, niin se... Joo, kyllä siinä nyt on saatus. Niin, piti vähän pajaa hommia tehdä henkilövaunuun sinne. Äkkiä ne hävisi tuota nuo loskat, ei niitä ollut enää iltapäivällä, kun minä tulin tuohon hallille. Niin, varjopaikassa näkyy vaan se edellisen yö satanut visua. Herranen. Jätetäänpä se siihen. No. Taas. Ja resonoo pituun mahoitun. Tuo se vissiin... Jaa, eikö se vissiin väänti tuo pelti tossa, kun aamulla... Tai nyt lähti sen Rasmusin tuu. Nosturi, niin astun tuohon, mitkä tuossa auton perässä. Auton perässä nosturille, kun tuossa siinä päällä on tuo turkkipelti suoja, niin se vissiin vääntyy vähän alaspäin, kun siitä tulee aina astuttua, niin se väsynyt vissiin se semmonen astinlautapelti, se on väsynyt vissiin siinä ne kannakkeet, niin se aina alkaa sitten resonoimaan tuo, kun se pelti painuu alaspäin ja ottaa noihin letkuihin kiinni sitten. Minne minä panin sen känkkänä, nostetaanpa se tuolta kyykkiin. Laitetaan tuonne keskelle, niin se ei varmasti mihinkään pääse osumaan sieltä. Kovin korkeaksi laittaa sillä svetrukki on purkamassa, niin eihän se saa tuota nippua pois. Tää koko kerralla. Tää pitää olla niitä saatana muutama ruliikka tuonne pangolle. Melko varmastihan se on se, tuskin se hybridirukki on toiminnassa. Vähän väliä tosiaan. No on se nyt talavesi vissiin pelasi jotenkin vai?
tuossa joku aika sitten rekkat seiso, kuin pitkä rekkat, varmaan 2 viikkoa seiso siinä. Pihan nurkalla purkukentällä siinä, mikä oli ollut siinä. Joku hydraulikkapuolen homma, joku ongelma siinä oli sille. Se aikaisemmin oli, alussa oli jotta sähkövikoja se oli. Se saattoi kesken nivun noston, niin tehdä Venäjä. Sitä odotettiin sitten minuuttitolokulla, että se päivittää ja lattaa leijät. Jotta niitä tietokoneita, mitä siinä oli. Kyllähän ne on, kun tuota... Sähköä aletaan sekoittamaan vehkeisiin, millä pitäisi niitä liikkua. Ääni ihan höpö homma. Alle ajosuojiin tuu. Tääkö niitä vähän pieksät tasaisemmin? Joku on puu ees tolopalle sattu. Kaikki sieltä. Sitten tuo kääntö on vähän semmonen niinkö... Lähtee kuin kuminaa. Täytyy katsoa mikä siellä on. Aiku nollilla se on tullut. Lähden jo panna tuota... Vähän rosenttia lisää. Kyllä mä nyt... Vähän semmonen niinkö... Mennään semmonen kuminaamaa. Nyt se kun minä panin vähän isommalle tuota niin... Okkele mä saan tälle yhtä kourallista kyyttiä. Mä en tiedä johtuuko se nyt kun nämä ilmat on muuttunut taas. Niin. Lämpiä nopeammin niin se tuota... Niin. Vaatuttaisiko se? No talvella kun mulla oli 75% tuon nopeus. Niin. Silloin se pelasi tälleen niin kuin se nytten käyttää.
Nekin olisi manuaalivivut, niin ei tarvitsisi tuommoisia. Ja se on normaali vikinä aina. Varsinkin niitä, jotka ei ole koskaan sähköohjelmaa ajanut. Kuuluvat sanoa aina, että säätää manuaalikahvoja, niitä ei tarvitse säättää. Ei kyllä tässä ole niin. Käyttömukavuus semmoisella levelillä, että en edes mieti manuaalivivuja. Niska ja selkä kivut häipynyt niin ihan kokonaan. Ei oo käsivarret turrana ja ranteet. Sormet. Ja polovet, varsinkaan mulle huonot polovet. Ollut 15 vuotta. Ei tarvitse tuota särkylääkkeitä syödä. Ei ole turvoksissa ollut polovet. Sen jälkeen tää minä on nyt vuoden. Vuodenko se on ollut tämän? No, aika lailla se laikkaa vuosi ollut. Minä olen ajanut tällä. No velkoja se ei vielä ole saatavaksi saa, mutta saa nähdä itsekin ehkä joskus. Pitääkö näitä nostella yksitellen tälle kyyttiin? Oi kauhat, että se vielä 11 tonnia saa. Ei kun minä väärää mittarin. 7-8 tonnia saa, tuohon mahtuu. Oho. Tuo laittaa autto. Autto on sen verran enemmän. Menee heti huuruun tuon ikkunaan, kun... Täällä mennä tuolta kaakkoon. Ikkunan auki, sitten jäädä jäävi auki. Näin nyt on yksi kuiva keli. Talvellahan joskus raollaan pitänyt tuota mehtään mennyt sitten. Tai... No perkeleen! Metasta lähtenyt ajamaan. Seuraavan kerran tullut nosturi. Lumitöihin alettanut tänne alakka. Nää ois vappu eessä. Näin tossa on kintosta heittänyt, että lähteekö jonnekin vai ei. Kyllähän se nää viikolla miettii, niin on se mukava lähteä jonnekin. Sitten kyllä perjantaa koittaa ja vähän aikaa sohvalla makkana, en mä kehtaa lähteä mihinkään. On niin vetopoa, eikä se pitäisi lähteä vaan. Ei sitä niinkö... Ei tässä sillä on vielä ikäloppu oo, mutta kyllä.
insinööri vaan alkaa tota vastaamaan nämä työviikot, että ei kehtaa enää pyhän aikana lähteä mihinkään niin kuin miettii jotta 10 vuotta taaksepäin. Sitähän käytiin silloin, niin perjantaina lähdettiin jonnekin rellistämään hiihtolomalle vaikka jonnekin Leville perjantaista ja sunnuntaa aamuun asti. Vähän napanteerusta otti siinä ja pyhän iltana ajoin. Helvetti. Meni tämmöksi tyvipölönnyksi tällä pohjalla nämä puut. Nämä just ihan tullut. Näkee jo väristä, että nämä ei paina mitään. Kuivia kun ovat. Eikö se vissi alkoi vaan tuosta lohkosta? Öljy tuoksahtava, onko sitten kun lämpiä lohko, niin tulee öljyn käry tuosta. Aukasi tuo ikkuna. No. Oliko tuo joku haarikas? Ei, ihme ei on. Ei passaa noin päin. Nää on kun rahaa puu niin sanotusti. Huomenna perjantaina niin voien kalleen päivä tievossa, kun auton katsastus on. Ei siinä kyllä mitään ole, niin kuin aina sanotaan, että katsastukseen on menossa. Ai, se viime vuonnakin käytin. Käytin, niin tuota, ollut mitään. Ajoin hallin läpi sen. Sillä välin tulosti katsastuslapun. Katsurin siinä. Se on elämyt tietämättömiä, että se leivä on. Vuonna on 14 kuukautta nyt ajettu, se tulee tuota. Sehän muuttui silloin joku vuosi taaksepäin. Homma, että se tuota 14 kuukautta tulee ajoaikaa. Minä en tiedä, onko se vuosi iästä riippuva. On miten se, mutta 14 kuukautta on tullut nyt. Onko ne kaksi vai kolme? Miten ne on ne katsastukset mennyt? Onko se vaan 3 kertaa? Silloin korona-aikana oli kans tuota poikkeuksia niissä katsastuksissa. Nähän tuota. Sehän mulla oli. No sehän minä kävin justiinsa katsastamassa Passatin silloin. No siinä oli helmikuun loppupuoli siinä muistaakseni katsastus siihen. Niin tuota. Paljonko ne kolokitaan, eli nyt on niinku
41 tonnia tässä kärryn painoilla. Käytin tosiaan siellä helmikuussa katsastuksessa ja sitten alkoi se koronahässäkkä. Oliko se, että jotka oli tiettyyn päivään mennessä, se mulla sattui siihen ajanjaksoon se katsastushomma sitten niin seuraavalle vuodelle. Seuraavan vuoden katsastus oli sitten, olisi ollut justiinsa silloin pahimpaa siihen korona-aikaan. Niin nämä siirsivät sitä, miten se oli, 6 kuukaudella kun se siirtyi. Sehän meni seuraavaan syksyyn vasta se katsastus. Sillä oli passatissa pitkälle 18 kuukautta. Pannaan meidän vaakalla iho 47,360. Sillä on tämmönen tässä Ojalan laskuopin mukaan olla 70 tonnia. Kolme tonnia aika lailla tyhjä paino on tuota. Kiivotaan näitä pätkiä. Miten rupeaa taas haukotuttamaan? Helvetti, kun sohvalle illalla nukahin taas puoleksi tunniksi. Nehän menee yöunet sen siljankin. Ei, kyllä se pysyy taarassa tuo koura. Näytti ylikuntaa. Eikö jääpikö se kiloja? Komia alkaa olla auringon nousu. Ei se vissiin tarkennattu. Komiasti nousee aurinko tuolta itärajan puolelta. Itärajan takia. Siinäpä se on.